Kiitoksia. Eettinen arviointi on ollut mun sydäntä lähinnä koko sen ajan, kun olen lääkärin työtä tehnyt, valmistunut 82, tehnyt 20 vuotta lastenneurologian erikoislääkärinä työtä, jossa etiikka on joka potilassuhteessa oleellinen kanssa eläjä siinä päätöksenteossa. Olin 5 vuotta Finohtassa, jossa päätyö oli seulontaohjelmien, kansallisten seulontaohjelmien arviointi, jossa eettiset kysymykset ovat hyvin merkittäviä. Ja yhdessä Samuli Saarnin kanssa otettiin vastuullemme Euroopan tasoisen mallien eettisen arvioinnin koordinoiminen. Ja sitä kautta on ollut sitten tämmöisessä globaalissa eettisen arvioinnin ryhmässä, joka liittyy terveydenhuollon menetelmiin. Jos ajatellaan nyt tätä palkoa, niin meillä on nyt ryhmä, jonka toimikausi on 3 vuotta. Mä oon tullut tähän ja vähän jälkijunassa mukaan. Ja tämän ryhmän toimikausi on nyt noin puolessa välissä, eikö niin? Ja mä näen tämän semmoisena, että me ollaan lähdetty nyt aikamoiselle retkelle huiputtamaan jotain ihan uutta, ja me ollaan nyt päädytty. Jaana sanoi, että hänellä hiukset harmaantuu. Mä määrittelin sen pikemminkin niin, että me ollaan nyt niissä metreissä, joissa happipitoisuus alkaa vähetä ja vähän alkaa jo hengästyttää, että mitäs kaikkea tässä tuleekaan eteen. Tämä julkinen palvelulupaus, mikä nyt on hallitus antanut, ja etiikka, niin mitä ne keskenänsä oikeastaan tarkoittaa? Tämä on nyt vähän tällainen täyteläinen dia, mutta kun mä ymmärsin, että nämä taltioidaan, niin halusin, että ihmiset voivat sen sitten vielä mielessänsä lukea. Meillähän on terveydenhuollon etiikan perusperiaatteet, jotka meille kaikille terveydenhuollon toimijoille opetetaan jo opiskelun aikana. Ne on hyvän tekeminen, vahingon välttäminen, oikeudenmukaisuus, itsemääräämisoikeus, ihmisarvon kunnioitus ja hyödyn maksimointi. Tässä ei ole raha varsinaisesti tässä, mitä meille on peruskoulutuksessa opetettu. Mutta se, mikä on palkon tehtävä, mitä mä olen penännyt näissä meidän kokouksissakin, on, että miten me yhteiset rajalliset voimavarat käytetään mahdollisimman tehokkaasti oikeudenmukaisuusnäkökulmasta. Ja siihen liittyy tietysti tämä vaikuttavuus, hyvän tekeminen, vahingon välttäminen. Mutta kun me mennään siihen yksittäiseen terveydenhuollon toimijaan, niin hän ajattelee enemmäkseen hyvän tekemistä ja vahingon välttämistä. Potilas on oma tämän itsemääräämisen, johon sisältyy monia eri asioita. Nyt tässä Noora Heinonen toi tämän valinnanvapauden, että se tavallaan potilas valitsee jo hyvin paljon, mutta potilaalle on kuitenkin annettava vaihtoehdot. Ei niin, että hän valitsee ihan mitä vaan. Jos mä ajattelen se, että mitä on tapahtunut eniten tämän 32 vuoden aikana, on nimenomaan se, että ymmärretään, että hoidon vaikuttavuuteen vaikuttaa näyttö, kliininen kokemus, potilaan ominaisuudet ja arvot. Ja kun nämä menee kohdalleen, niin silloin meillä on mahdollisuus saada sitä tavoiteltua hyötyä. Tämän palveluvalikoiman eettisen perusperiaatteisiin kuuluu mun mielestä myös se, että meillä on horisontaalinen oikeudenmukaisuus riippumatta siitä, missä päin Suomea asut. Sulla on oikeus samaan hoitoon ja kun sä tulet seuraavan viikon potilaalla, on mahdollisuus samaan hoitoon kuin tämän viikon potilaalla. No se on jo itsessään arvovalinta, kun on päädetty siihen, että tehdään tämmöinen palveluvalikoimaneuvosto. Nyt me mennään kohti talvea, ja kun mä oon retkiluistelija, niin löysin tämmöisen kuvan, mikä mun mielestä kuvaa myös hyvin sitä, mitä me nyt oikeastaan tehdään. Me etsitään sitä rajapintaa. Ja kun me mennään tänne lähelle sitä, joka ei enää kuulu, se ei ole ihan näin näkyvä piste. Siinä on se kohta, jossa se jää pettää jo alta. Ja tonne ei mene kuin kokeneet ihmiset noin heikolle jäille.
Ja, mutta täällä me nyt ollaan ja me yritetään selvittää ja tunnistaa se, että mikä on se rajapinta, mikä kuuluu tämän julkisen palveluvalikoimaan. Sen Finohtan työn aikana, kun me tehtiin eri Euroopan eetikoiden kanssa yhteistyötä, niin tunnistettiin hyvin erilaisia teoreettisia viitekehyksiä ja näkökulmia, mitä voidaan ottaa. Ja näitä ei ole vielä oikeasti tässä Suomen palveluvalikoimassa siinä määrin perattu, että mitkä ovat ne kriittiset näkökulmat, mitkä me huomioidaan. Te huomasitte jo näistä Sarin listoista, että ne oli erilaiset ne eettiset kysymykset, mitkä näissä kahdessa eri interventiossa tuli kyseeseen. No se, mihin me tässä pyritään, on tämä resurssien tehokas ja tarkoituksenmukainen käyttö. Ja se, mikä on tärkeää, on, että vaikuttavassa terveydenhuollossa oleellista ei ole yksittäiset toimenpiteet, vaan se kokonaishoito. Siellä on ennaltaehkäisevät, oikea-aikainen diagnoosi, oikea-aikainen hoito. Ja lisäksi mä laittaisin tämän, koska olen tehnyt suuren osan tutkimustyötä kuntoutuksen parissa. Interventio sinällänsä ei vaikuta, vaan se, että siellä on hyvä luottamallinen vuorovaikutussuhde, joka sitouttaa asiakkaan tai potilaan siihen osaan, mitä hänen tulee itse tehdä. Jos me ajatellaan, että tämä on vain passiivisia palveluvalikoita, niin me ei saada sitä tavoiteltua hyötyä. Ja eettisesti kestävänä mallina ei ole sellainen, jossa meillä on lista temppuja, mitkä kuuluu sinne, vaan se on kokonaisvaltainen näkemys. Nyt me ollaan myös tässä haasteessa, että tämä on terveydenhuollon palveluvalikoima, mutta meillä on nyt tulossa sosiaaliterveydenhuolto, missä tämä rajapinta häilytetään. Niin voidaanko me tehdä sellaisia päätöksiä, joissa me katsotaan vain tämän terveydentilan muutosta, vai se, mikä on sosiaalihuollon oleellinen tehtävä, on se osallistuminen yhteiskuntaan. Mä tulin tähän palveluvalikoivan neuvostoon, siirryin Kelan johtavaksi ylilääkäriksi helmikuussa, muistaakseni jossain huhti-toukokuun kokouksessa oli ensimmäisen kerran. Ja aika pian aloin siitä puhumaan siellä, että te puhutte arvoista. Siellä koko aika se keskustelu pyöri erilaisten arvojen ympärillä. Ja, eli se eettinen arviointi on jo osa sitä palkon toimintaa. Pohditaan sitä, mistä näkökulmasta me katsotaan yksilön vai yhteiskunnan. Keskitytäänkö kalliisiin hoitoihin, alueellisiin eroihin, toimenpiteisiin, jotka pitäisi olla käytössä, toimenpiteisiin, jotka on käytössä, vaikka ne ei pitäisi olla käytössä, haavoittuviin potilasryhmiin, kuten harvinaisiin sairauksiin. Mikä on se, mistä aloitetaan? Eteenpäin pitäisi mennä. Mites sitten se, että kun se toimenpide sinällänsä ei riitä, vaan se pitää ajatella yksilöllisesti. Jotkut tarvitsevat jotain lisätukitoimenpiteitä. Sekin pitäisi ottaa huomioon. Palkko voi määritellä joko niin, että se kuuluu tai ei kuulu. Mikä on tässä tilanteessa tärkeämpää? Keskittyä niihin, jotka ei kuulu, vai keskittyä niihin, jotka kuuluu, jos on esimerkiksi alueellinen eriarvoisuus. Palkon tehtäviin ei kuulu puuttua asiakasmaksuihin tai järjestämiseen tai koulutukseen tai tämmöisiin, mutta se on aivan selvää mun mielestä, että jossakin vaiheessa palko joutuu tilanteeseen, jossa sen pitää miettiä, että miten tämän menetelmän käyttöönotto niin, että tavoitellut terveyshyödyt myös saavutetaan, niin tulee tehdä muutoksia järjestämisessä, ehkä lainsäädännössä, ehkä jossain muissakin asioissa. Reima lähetti mulle alkuviikosta vai viime viikon lopulla tämmöisen ruotsalaisten raportin, jossa he ovat pohtineet sitä, että miten eettiset periaatteet pystyvät ohjaamaan priorisointikeskustelua.
Ja sen lopputulema on se, että hirveän huonosti. Ei se ole semmoinen ohjaava, että näiden perusteella voitaisiin tehdä varsinaisesti päätöksiä siitä, että kuuluuko vai eikö. Mutta se, että ne eettiset kysymykset täytyy olla koko ajan osa sitä keskustelua. Ja siellä on hyvin suuri, se on loistava raportti siitä, että miten haasteellista nämä kolme tehtävää on, nämä ihmisarvo, tarve, oikeudenmukaisuus, nämä vähän vapaasti käännettyjä, ja kustannusvaikuttavuus. Mikä on niiden keskinäinen rooli? Meneekö joku toisen edelle? Nehän on toisiinsa sidottuja. Tässä joitakin viikkoja sitten Helsingin lääketieteellinen tiedekunta vietti 375-vuotisjuhlia. Ja siellä sen seminaarin päätteeksi yleisöstä oli kysymys, että miten saadaan lääkäreitä ymmärtämään terveydenhuollossa kustannusvaikuttavuus. Ja yksi arvostetuista professoreista halusi vastata, ja hän vastasi, niin, minä ajattelen ensin potilasta ja vasta myöhemmin rahaa. Minun on vieläkin vaikea hyväksyä tätä vastausta, koska tämä on just se, minkä kanssa me palveluvalikoimassa nyt tehdään töitä. Että meillä on nämä kolme asiaa. Meidän täytyy ajatella, että meidän rahat riittää myös sinne huomisen ja loppuvuoden potilaalle. Jos ajatellaan, että mihinkä on yhteinen oikeus, miten ikä siihen vaikuttaa, sosioekonomiset asema, menneet, nykyiset, tulevat elämäntavat oletettavissa olevaan, saavutettavissa olevaan hyötyyn. Mikä on vaikeusasteen merkitys? Miten se oikeasti määritellään? Nyt kun mä oon Kelassa, niin mä oon oppinut karsastamaan näitä kaikkia sanoja kuin vaativa, vaikea, kohtuuton. Kuka määrittelee, missä se raja aina menee? Sitten on tämä mielenkiintoinen kysymys, joka liittyy terveystulokseen suhteessa siihen johonkin sen taudin spesifiin terveysmuuttujaan vai yleisen elämänlaatuun. Kumpi on se mittari, mitä käytetään esimerkiksi kustannusvaikuttavuudessa? Jos me käytetään tautispesifiä, niin sitten ne ei enää ole verrannollisia toistensa kanssa. Mutta jos käytetään kvaleja, niin sitten se sotkee sen tavallaan sen taudin terveysmuutoksen. Onko, ja se, mikä mun mielestä oli älyttömän hyvällä, on tämä, että onko meillä keskeistä se, että yhtäläinen pääsyhoitoon vai yhtäläinen oikeus siihen terveydentilan muutokseen. Ne on kaksi eri asiaa, koska jos me lähdetään siitä, että on yhtäläinen oikeus terveydentilan muutokseen, niin se vaatii meitä myös määrittää esimerkiksi niitä erityisosaamista, mikä johonkin toimenpiteisiin liittyy, tai niitä liitännäistukitoimia, mitkä siihen liittyy, jotta jokaisella on yhtäläinen oikeus terveydentilan muutokseen. Kustannusvaikuttavuudessa siellä herätetään kysymys siitä, että kustannusvaikuttavuus on keskeistä saman taudin eri hoitovaihtoehtojen välillä. Siellä se on aivan kriittistä, mitkä hoidot voidaan katsoa kustannusvaikuttavaksi, varsinkin silloin, jos kustannuksissa on huomattava ero ja hyödyssä, hyötyhaittasuhteessa ei juuri ole eroa tai se on minimaali. Miten sitä sitten silloin tehdään, kun meillä on harvinainen tauti ja on vain kalliita hoitoja ja näyttö on ehkä vähäinen. Meillä on myös semmoinen virhekäsitys, mä oon ollut käypähoitotoimittajana 10 vuotta aikoinaan, että A-tason näyttö on se, joka ratkaisee. Pitää olla aina A-tason näyttöä, jotta se voi olla jossakin suosituksessa tai ehkä palveluvalikoimaneuvostossa, mutta A-tason, niin Gordon Gaillard on opettanut mulle, että A-tason näyttö, se ylin näyttö, tarkoittaa, että yhteiskunnan täytyy olla valmis tarjoamaan sitä lähes kaikille. C-tason näyttö tarkoittaa sitä, että siellä on pieni osa, joka hyötyy, ja se pitää tunnistaa ja sille pitää tarjota, mutta ei kaikille. Me yleensä ajatellaan C-tason näytöstä, että no se ei kuulu sinne, että näyttö oli heikkoa, mutta ehkä kyseessä on sellainen potilasryhmä tai hoito, mistä me ei ikinä saadakaan parempaa näyttöä. Ne on niitä
vielä haasteellisempia määrittää. Norjasta kuullaan lounaan jälkeen, mutta heillä on nyt uusi tämmöinen priorisointikierros käynnissä, jossa on vielä lisää tällaisia eri asioita, mitä he miettivät, että pitäisikö siihen palveluvalikoimaan priorisoinnissa ottaa huomioon. EUNEHTA-malli on minulle hyvin tuttu, kun olen sitä ollut itse rakentamassa. Eli se on sellainen malli, joka Euroopan maat ottivat yhteisesti käyttöön säästääkseen näiden terveydenhuollon menetelmien arvioinnin päällekkäisiä kustannuksia. Ja yhtenä osana siinä on eettinen arviointi. Eettistä arvioita tehdään maissa eri perinteen mukaisesti. Se voi olla eetikon, siis tämmöisen ammattieetikon ohjaamaa, ammattieetikon itsenäisesti tilaustyönä tekemää, tai niin, että se eettiset arviointi on koko ajan osa sitä terveydenhuollon menetelmien arviointia. Se on nimetty tehtävä jollekin jäsenelle. Ja siellä on validoituja kysymyksiä, jotka tällä hetkellä on diagnostiikkaan, intervention, seulontaohjelmiin, jotka toimii eri Euroopan maissa. Ja sen tehtävänä on tuoda esille ne eettisesti kipeät kohdat eri tilanteissa. Ja näiden pohjalta on mahdollista myös rakentaa palkon toimintaan soveltuvat kysymyssarja. FINOHTassa on tehty kansallisten seulontaohjelmien arviointia, ja siinä otettiin tällainen malli, josta arvioidaan hyvin tarkkaan, mitkä on ne vaikutukset eri asianomaisille, otetaan tämä seulontaohjelma käyttöön tai ei. Ja se on myös tämmöinen tunnistamisen väline, seuraamusten tunnistamisen väline. Riippumatta siitä, minkä välineen palko ottaa eettinen muodoksi, niin se eettinen arviointi on jo osa palkon toimintaa, ja se on aina osa lääketieteellistä ajattelua. Yksi näkökulma on myös tämä kansalaisnäkökulma, joka on myös puhututtanut, että miten se otetaan mukaan. Se on tärkeä tämän toiminnan yleisen hyväksyttävyyden ja käyttöönoton näkökulmasta. Etene on meillä toimija, joka on jo tehnyt priorisointikeskustelua ja ottanut kantaa terveydenhuollon eettisiin kysymyksiin. Ja ihan suora lainaus heiltä, että jos meillä ei ole arvokeskustelua, niin joku siellä aina sitten kuitenkin saattaa viedä sitä omaa agendaa tai sattumanvaraisesti johtaa siihen loppuratkaisuun, joka ei olekaan enää sitten kriittisesti tarkastellun kestävää. Eli tämä eettinen arvokeskustelu on tärkeä osa palkonkin toimintaa. No mä palaan nyt sitten tähän vielä, tähän mikä on palveluvalikoima. Nyt kun mä oon Kelassa, niin mä eilen tajusin, että on siellä palveluvalikoima. Meillä on tietyt määritetyt toimenpiteet, lääkkeet, kohderyhmät, sisällöt, mistä julkisin rahoin maksetaan. Ja meillä on siellä niin sanottuja subjektiivisia oikeuksia ja harkinnanvaraisia oikeuksia. Ja se haaste siinä on se, että kun tulee tällainen joku palveluvalikoima, että näitä korvataan ja niin järjestetään, niin sen pitää olla hirveän selkeä, jotta ihmiset ymmärtää, että mihin se subjektiivinen oikeus nyt sitten oikeasti on. Ja silloin me tullaan näihin sanoihin, kohtuullinen, vaikea, vaativa, mitä ne oikeasti tarkoittavat. Menemättä siihen sen enempää, mutta se on määritettävä myös hyvin tarkkaan, mikä on se kohderyhmä ja mikä se sisältö. Kun tavoite on terveyshyöty, ei vaan se, että joku interventio, vaan tässä tavoite nimenomaan on se terveyshyöty. Jaana oli laittanut valvonnan ulkokehälle. Mutta valvonta on myös sisä. Jos meillä on joku palveluvalikoima, niin vaikka en haluaisi, että näin on,
niin se vaan on sillä lailla, että siellä on aina se pienin, riippuen mistä on sit kyse, mutta siellä on aina se ryhmä, joka kolkuttelee sitä, että jos tämän kuitenkin saisi vielä sinne palveluvalikoimaan. Ja meillä on professionaalinen autonomia. Me ollaan puhuttu paljon palveluvalikoimaneuvostossa, että tämä on sellainen asia, joka professio hoitaa. No se voi hoitaa seuraava vastaan, niin, mutta se voi hoitaa sen toisinkin päin, että se tekee kuitenkin toimenpiteitä, johon ei ole tutkimuksen perusteella mitään vaikuttavuusnäyttöä. Eli tämä valvonta tulee väistämättä myös mietittäväksi tässä palveluvalikoiman toteutumisessa. Sitten yksi sellainen asia, mikä tässä myös sieltä kannalta on niin kuin tärkeä miettiä, on, että miten tämmöinen vaikuttaa potilaslääkärin suhteeseen. Tällä hetkellä meidän pitäisi toimia niin, että me tarjotaan näyttö, me tunnistetaan itse oman kokemuksen perusteella, että tämän tyyppisellä potilaalla vaihtoehdot ovat nämä, ja sitten keskustellaan potilaan kanssa, että mitkä ne hänelle, mikä hänestä on se oikea hoitomuoto. Jo nyt meillä on tilanne, että mihinkä Halo on pyrkinyt, että joku ammattilainen tunnistaa ulkomailla käydessään, että tässä on nyt uusi hoitomuoto, että se voisi olla sulle sopiva. Sitä ei nyt hirveästi valvota, mutta palveluvalikoimaneuvostohan tuo tähän semmoisen uuden elementin, jossa pitäisi myös miettiä, miten tämä vaikuttaa potilaslääkärin suhteeseen ja siihen puheeseen, mitä siellä käydään. Että ei käytetä sellaista puhetta, että minä tekisin näin, mutta kun se ei ole sallittua tai sitä ei rahoiteta, jolloin ehkä ohjataan potilasta sitten menemään puhtaasti jonnekin yksityispuolelle, että hänellä tulee semmoinen tunne, että voisi olla jotain vielä parempaa kuin mitä nyt on tarjolla. Eli isoja kysymyksiä. Haavehan olisi se, että meillä olisi selkeä palveluvalikoima, että kun sinne nyt sitten joulukuussa joku menee hakemaan joulukuusta, niin se ei, täällä ei sitä saa, että tämä palveluvalikoiman kuuluu nämä, ei kannata tulla. Se on siellä jossain ne muut, mutta se ei ole julkisin rahoina korvattava. Kiitos. No niin, kiitos. Ja tässä jäi muutama minuutti keskustelulle aikaa. Nyt, kuten huomaatte, niin luennoitsijat esittää paljon enemmän kysymyksiä kuin yleisö. Että yleisö, koittakapas esittää enemmän kysymyksiä kuin me täältä mikkien takaa. Henrik, ole hyvä. Joo, Henrik Gustafsson, invalidiliiton lakimies. En pohtimaan tässä eettisessä näkökulmassa juurikin harvinaissairauksien asemaa ja potilasryhmiä, että he ovat usein hyvin erittäin haavoittuvassa asemassa. Voidaan niin kuin perustuslain mukaan ja mielessä miettiä, onko kyse välttämättömästä huolenpidosta, joka on astetta korkeammalla kuin nämä riittävät sosiaalipalvelut, jos kysymys on esimerkiksi henkeä uhkaavista tilanteista. Ja sen takia voidaan ajatella, että 8000 diagnoosilla on vaikea tehdä malleja, sapluunoita, mutta voisiko palkossa miettiä kuitenkin tämmöisiä hoitopolkuja, että mahdollistetaan oikean hoiton pääsyä tai ohjeet konsultointi, jotta yliopistosairaaloiden harvinaiskeskukset voisivat paremmin toimia. Ja pitäisi tehdä päätöstä oikein, että riittävän korkealla tasolla tehdään ratkaisu siitä, miten asetetaan, sovitetaan uudet harvinaisdiagnoosit tämmöiseen malliin. Mä voin tähän vastata, koska olen STM:n harvinaiset sairaudet -työryhmän ja alatyöryhmän jäsen ollut tässä jo 4 vuotta. Eli sitä varten on oma työryhmä. Siinä on yliopistosairaaloiden edustajat, siellä on harvinaissairauksien edustajat. Ja se työryhmä, meillä on kansallinen ohjelma, jota nyt tämä nykyinen työryhmä sen toimeenpanoa selvittää ja tekee, että ei pidä tehdä päällekkäistä työtä. Se on nyt valtuutettu sille työryhmälle. Ja harvinaissairauksien osalta voi sanoa niin, että ne vaatii erityisiä toimia saadakseen samanarvoisen hoidon, yhtäläisen pääsyn hoitoon. Et siinä erityisenä ongelmana on viivästynyt diagnostiikkaan johtava polku. Ja tämän kanssa tehdään. Palko
ei ole vielä siinä vaiheessa nyt mukana, vaan siellä on nämä yliopistosairaaloiden ja tämä hoitopolkujen nopeuttaminen on se kriittinen tällä hetkellä. Joo, tässä on nyt tämä koordinointi myös, että Palkohan ei tule hoitosuosituksia antamaan, mutta se voi tehdä yhteistyötä ryhmien tai muiden organisaatioiden kanssa, jotka antaa hoitosuosituksia. Että tässä nyt on tämä työjako, että meillä ei ole mitenkään mahdollisuuksia Palkona tehdä kokonaisia hoitosuosituksia, eikä ole, se ole Palkon tehtävä eikä mandaatti. Joo, Pekka Anttila, yksi Meilahti, hematologi. Aloitetaan siitä, että niin se on oikein kaunis plasmasolu. Mutta toinen kommentti tuosta palvelulupauksesta, että käy vain ilmi, että kuinka oikeasti iso haaste ja paljon työtä siihen sisältyy. Oikeastaan mun kysymys liittyy ajatukseen siitä, että me tehdään työtä hirveän dynaamisessa kentällä ja mulla on aina pikkuinen huoli siitä, että erilaiset palveluvalikoimaratkaisut, niin ne syntyvät jollakin lailla staattisessa tilanteessa. Jos mä ajattelen omaa työtäni, teen työtä potilasvastaanotossa hematologisten syöpäpotilaiden kanssa, jossa on vakavista sairauksista kysymys, odotettavissa oleva mediaanielinikä, jossa on ehkä 5 vuoden kohdalla. WHO laatii erityistä onkologia- ja hematologia-spesifistä diagnoosiluettelua, josta luultavasti ensi vuonna tulee uusi painos, edellinen vuodelta 2008. Siinä luultavasti on 2 kertaa niin paljon nimikkeitä kuin painoksessa, ja se kyllä tarkoittaa erilaisia hoitoratkaisuja näissä erilaisissa tilanteissa. Meillä itsellä Meilahden sairaalassa niin on iso visio siitä, että me edetään enemmän, tai teemme kliinistä tutkimustyötä potilaskohtaisesti yksilöllisesti hoitojen kanssa, ja sieltä kautta itse asiassa on jo jotakin tullut aika lailla yllättäen. Yksi molekyyli, joka oli ihan toiseen tarkoitukseen kehitetty, niin tehoaakin sitten yhdessä taudissa erinomaisen hyvin tietyillä potilailla. Ja sitä kautta niin kun asia menee koko ajan eteenpäin. Muutokset on hirveän rajuja. Vuonna 1999 tuli imatinibilääke markkinoille ja siihen mennessä myöloisen kroonisen leukemian mediaanielinikä oli jossain 5 vuoden paikkeilla. Tämä yksi ainoa molekyyli niin muutti käytännössä sen, että ollaan hyvin lähellä normaali terveen ihmisen elämänkaarta. Mä kannan huolta siitä, että dynamiikka tulee mukaan tässä ja että me pysytään niin kuin kehityksen mukana. Ihan pieni ajatus sitten siitä lääkärin vastaanottotyöstä. Se, että näiden tavallaan arvokkaiden ja hyvin valmisteltujen suosituksien ja valikoiman kanssa on hyvä elää, niin sen täytyy olla kyllä semmoinen vahvasti hyväksyttyä materiaalia, ja silloin myöskin tämä kansainvälinen yhdenvertaisuus aika lailla. Me ei voida olla toimia kovin eri lailla kuin lähimmissä verrokkimaissa, Pohjoismaissa ja Euroopassa muutenkin meidän potilaat. Se kysymys tulee myöskin hyvin usein potilaalta, että minä olen lukenut, että Ruotsissa tämmöinen hoito on niin kuin ruotsalaisten viranomaisten hyväksymä, että miksei se ole meillä. Me käytiin tätä keskustelua tuossa Eunehta maailmassa, ja kun siinä otettiin silloin aikoinaan ensimmäiseksi interventio niin kuin validointimalliksi, oli tämä lääkestentit. Ja siinä Itäblogin maat oli niin kuin kauhuissaan, että ei voi ottaa sellaista, koska jos se osoittautuu vaikuttavaksi, se vie koko heidän budjetin. Ja silloin niin kuin todettiin, että sehän on ihan kansallinen päätös, otetaanko se. Ja tämä on juuri, että jokainen maa päättää. Ja jokaisessa maassa on myös erilaiset moraaliset arvot, mihinkä he haluaa satsata. Esimerkiksi HPV-rokote, jossa silloin aikoinaan, kun käytiin läpi niitä eri maiden arviointia ja eettisiä arviointia, niin mihinkä se perustui sitten se viime kädessä lupa, niin esimerkiksi Italiassa niin se oli paavin lupa. Hyvä, että jossain on joku päättävä taho, jolla on jotain mandaattia. Meillä on erilaiset maat, mihinkä me niinku tukeudutaan. Se on niinku hirveän tärkeä. Siksi mä sanoin just tässä potilaslääkärisuhteessa, että meillä täytyy olla siitä niinku lääkärillekin sanoja ja ymmärrystä siihen, kun potilas sanoo, että Saksassa hoidetaan näin tai Ruotsissa, mä en saa sitä täällä.
että me ei lähetä siihen, että me syyllistetään jotain, niin kuin mä nyt olen, niin kuin, että kun Kela ei myönnä tai kun teette. Et meillä on tämmöinen lainsäädäntö ja me ollaan yhteisesti sovittu, tämä on se, mitä meidän maassa voidaan tarjota. Ja tämä on niin kuin se, että se kaikkia niin kuin hyväksyä ja ottaa omaksi puheeksemme siinä vuoropuhelussa. Ja anteeksi, nyt mä jatkaisin tähän, koska mä olin just viime viikonloppuna tuolla Milanossa ISPORin, eli terveystaloustieteen seuran kokouksessa, ja siellä oli tämä esimerkiksi WHO:n edustaja oli semmoisessa, kiitos, roundtableissa, jossa mä istuin, hän on Susan Hill tuolta Genevestä, WHO:n pääkonttorilta. Ja hän sanoi semmoisen yksinkertaisen asian, että tässä tulee just se, että tulee se ajatus, että palveluvalikoimaan pitäisi kuulua, kaikissa maissa pitäisi kuulua kustannusvaikuttavat hoidot. Mutta realiteetit on nyt kyllä ne, että niitä kustannusvaikuttavia on paljon, kun se on suhteellista. Et ei ne mahdu millään kenenkään, ei edes Suomen palveluvalikoimaan. Tämä Susan Hill sanoi musta ihan sattuvasti, että what does cost effectiveness help? If you can't afford it, eli mitä väliä kustannusvaikuttavuudella, jos ei siihen ole varaa. Että tämä nyt on se semmoinen realiteetti. Tuolla Karissa niin meidän palkon terveystaloustieteen asia vähän pyörittää päätä, mutta kyllä NICEn edustaja myös samassa roundtableissa totesi sen, että eivät he enää ole niin kiinnostuneita niistä kynnyksistä, kustannusvaikuttavuuskynnyksistä, vaan siitä affordabilitystä, siitä mihin on varaa. Et se on se realiteetti. Tämä vaan tässä nyt tämmöisenä huomiona. Ja nyt meidän on pakko jatkaa tätä keskustelua myöhemmin, koska mä luulen, että muillakin kuin mulla on nälkä. Ja lounasta olisi tarjolla tuolla kakkoskerroksessa, ja kiitos erittäin hyvistä esityksistä, kiitos Ilonalle pitkistä ja asiallisista kysymyslistoista, ja siellä me ollaan jossain jäätikön heikoilla jäillä ja etsitään vastauksia, mutta jatketaan keskustelua ruokailun jälkeen.